Elokuun alussa päätimme hieman maakuntamatkailla ja samalla myös kyläillä. Matkalla oli lisäksi tarkoitus kartoittaa mukavaa reittiä erästä polkupyöräretkeä varten. Hauholta Kukkiajärven rannalta Valkealahden tieltä alkanut matka kiersi Tuuloksen kautta Pälkäneen Laitikkalaan, jossa kävimme Suttisen marjatilalla ostamassa tuliaisia. Sieltä matka eteni sitten Turenkiin ja ainakin motoristien suosimaan hampurilaisravintolaan Suvirantaan. Hämeenlinnan kaupunkia hipaisten tieveikaloisten ja ahoisten kautta Tupeloon, ei kun Topenoon, jossa ystävämme meitä odottivat. Ilta kului rattoisasti outoa, mutta mukavaa ruotsalaista peliä pelaten. Ummikkona voitin sentään yhden erän. Ihmettelimme pihassa kurpitsan kasvutarinaa ja sen lopullista määränpäätä. Seuraavana aamuna tie vei Tammelaan saaren kansanpuistoon, jossa ihasteltiin perinneesineitä. Ja käytiin hakkapelitta kahvilassa syömässä herkkujäätelöt. Seuraava kohde oli lähistöllä sijaitseva Mustiala, jossa on ollut Suomen ensimmäinen maatalousoppilaitos. Toiminta on hiipunut suuruuden päivistä ja nykyään opetus- ja tutkimusmaatilalla, noin 100 opiskelijaa, harjoitetaan luonnonmukaista maidon tuotantoa. Paikallista Kuninkaan kartanon panimon olutta saa pelkästään Mustilan kievarin vanhan viljamakasinin ravintolasta, ei mistään muualta, eikä ulosmyyntiäkään ole, mutta sattui paikka harmittavasti olemaan kiinni. Emme sentään jääneet rautakankikävelyn MM-kisoihin, jotka olisivat olleet parin viikon päästä. Matka jatkui läpi Urjaalan ja jossa bongattiin muun muassa Väinö Linnan reitin opaste. Linnahan on urjalalainen syntyään. Mutta jos ei ihan kautta huittisten, niin ainakin taikayöntietä pitkin Punkalaitumelle, jossa meidän kurnivan nälkämme tyydytti Jessica Syrjäsen kahvilaravintola jo päättyneestä lounastarjoulusta kaavituilla jämillä. Sitten suuntasimme kohti Sastamalaa. Ensin Tyrvään Pyhän Olavin kirkkoa ja sen jälkeen Pyhän Marian kirkkoa katsomaan. Juuri ja juuri pääsimme vielä sisälle Pyhän Olavin kirkkoon, joka oli palannut vuonna 1997, eli poltettu, mutta korjattu talkoilla ja avattu uudestaan vuonna 2009. Sisällä saimme ihailla Kuutti Lavosin ja Osmo Rauhalan kirkkomaalauksia, joita on kaikkiaan 101 kappaletta. Pyhän Marian kirkko oli seuraava kohde, ja sen katolle johti pitkät portaat. Ehkä siitä sitten ylöspäin Stairway to Heaven. Sightseeing päättyi Tampereelle, josta kotona piipahtamisen jälkeen jatkoimme takaisin mökille eli matkan lähtöpisteeseen. Oli oikein antoisa puolentoista vuorokauden matkailu eteläisessä Kanta-Hämeessä. Tällainen voittaa monet ulkomaan matkat, ilman että yhtään haluaa hyve signaloida esimerkiksi vertaamalla kotimaan matkailun hiilijalanjälkeä ulkomaan matkailuun lentokonekyydillä.